Mä näytän teille, miten rengasliinaa käytetään. Aloitetaan ihan perusasioista. Laitetaan toiselle olalle nämä renkaat. Toiselta puolelta tulee kainalon alta täältä. Sitten jos on tämmönen avonainen pää siinä rengasliinassa, niin kannattaa kerätä tästä näin, että se ei mene kierteelle se liina. Sitten pujotetaan tästä tämmöisenä myttynä, mutta ei kierteelle, varovasti sillä tavalla. Näin. Ensin molempien läpi, sitten tästä välistä. Ja kiristää sille sopivalle kohdalle. Kannattaa tästä katsoa, että kumpi reuna kiristyy. Kun tästä vetää, niin alareuna kiristyy. Ja pientä vauvaa kun laittaa, niin kannattaa kiristää se valmiiksi semmoiselle pussille, että kiristää tätä alareuna ihan vähän itseä vasten näin. Et siihen tulee semmoinen sopiva pussi pienelle. Ja kannattaa näitä renkaita siirtää, että ne ei ole aluksi liian alhaalla täällä, että se asettuu hyvin se liina tähän olkapäälle. Että ne olisi, tässä olisi niinku se paras kohta. Sitten otetaan vauva. Meillä on tämmönen nallevauva, kun ei ole oikeata vauvaa taloudessa. Pannaan sen varovasti, tuetaan päätä samalla, laitetaan tänne pussiin. Näin. Ja sitten kiristetään. Nalle meni liina. Kiristetään tästä näin, että se on sillä tukevassa asennossa. Vauva on liinassa. Sitten voi laittaa myös toisinpäin. Mutta kannattaa koko ajan katsoa, että tää on sitten täältä hyvin tämä puskka muodostunut. Näin. Toisinpäin tässä voi laittaa tälle vähän pystympäkin osoite, jos vauva ei halua ihan semmosessa pötköttävässä. Että jalat tulee sitten vauvalla tänne näin ja sitten pää tulee tähän näin. Se vähän paremmin näkee sitten kiristetään. Sitten pienen vauva voi laittaa myös sillä tavalla, että jalat on ihan myttyrässä tällä sisällä. Se laittaa tälleen pystyyn omaa rintaa vasten näin. Ja sitten kiristää. Tästä kannattaa tämä ulkoreuna kunnolla kiristää siihen, että se tukee sitä vauvan päälle. Vauva. Tuossa sulle on vauva. Nyt näytän tämmöisellä vähän isommalla lapsella, että miten sinne rengasliinan pääsee. Tätä kannattaa valmiiksi kiristellä jo näin ennen kuin laittaa lapsen sinne. Näin. Sillä että se just menee se lapsi sinne. Otetaan jalat täältä. Kokonaan alta. Levitetään tää kangas tästä kunnolla. Katsotaan, että se menee täältä polvitaipeesta toiseen ja se muodostaa semmoisen pussin. Kannattaa ottaa alareunaa kiristellä sillä tavalla, että se ei pääse sieltä luiskahtamaan. Sitten kiristelen tästä yläreunaa ja muutenkin. Näin. Nyt se lapsi on tukevasti siellä. Ja silloin kun kiristää, niin kannattaa nostaa sitä lasta tällä tavalla kädellä yhtä aikaa kun vetää, niin se kiristyy hyvin. Nyt se lukkiutuu se kangas tähän, että se ei pääse itsestään löystymään. Sitten kun haluaa ottaa lapsen pois, niin nostaa tästä vähän tätä lapsen painoa ja näistä renkaista nostaa näin. Ja se kangas liukuu hyvin siitä. Sitten vaan tuolta pujottaa lapsen pois. Näin. Tätä ei tarvitse välttämättä ottaa pois aina käytön jälkeen, että se voi jättää tällä tavalla olemaan sen siihen. Ei tarvitse joka kerta pujota tuota välistä sitten. Näin. Miten yksinkertaista on rengasliinan käyttö.